No niin, tervetuloa Massikka 61 videoiden pariin, ja nyt en tiedä tämän videon numeroa, mikä tämä tulee olemaan, koska ei lista riitä nyt tässä niin pitkällä, mutta tämä on nyt sitten kuitenkin War of Empires Brixasperistä osa 3, ja koska tämä alkoi näin tällä tavalla tässä, niin voi olla, että teen näitä videoita 2 viikossa muuta vähän järjestystä sitten, että tuosta vaikka toiselta numeron jälkeen, 145 numeron jälkeen siitä ja videoiden määrää ja katsotaan sitten, mutta teen tästä kuitenkin nyt vielä 3. osan tähän muistikortille, mahtuu 3 videota, niin teen tästä. Jatketaan tästä, mihin tuosta 2. osassa jäätiin, niin on niin kiinnostavat, että en halua pelata vain itselleni tässä, vaan haluan jakaa sen teidän kanssanne. Otetaan tuosta seuraava sektori ja sitten hyökätään siihen kimppuun sama joukolla. Meillähän on näin joukot edelleen samat, koska ei mitään kuollut. Ja hyökätään tänne 3. tästä, niin saadaan tuo sektori hallintaan. Tuosta noin hyökätään. Se on mukavampi sitten. Nyt sieltä tulee taas joukko ja me odotellaan taas nämäkin täällä. Ja me liitetään näitä tästä näin. Tuo painetaan tuolla tavalla uudelle hiirelle. Tuo tuonne ja tuota voitaisiin viedä vähän lähemmäksi tuohon asti. No niin, ja nyt se kipittää sinne ja tuossa, niin ne menee. Näin se juoksee se hevonen ja kohta me tapetaan se. Noin se hyökkäs sinne. Nyt me tapetaan heppa. Noin, ja sitten me odotellaan taas noin seuraavat. Tietysti jossain tapauksessa kannattaa hyökätä, mutta nyt kannattaa odottaa, että vihollinen tulee isku eteäisyn päähän, kun ei se pääse, sillä ei riitä tuossa matka tuohon, niin ei riitä tolla, ei pysty hyökkäämään, kun on liian kaukana. Toinen tonne, tolla pystyy. Tää voi olla, että nää olisi pitänyt hyökkää ehkä tuohon takimmaiseen ensin, tuohon noin, kun on kauempana. Niin se ei näytä pysty noin sinne. Ja tosta toi kuoliaaksi. Noin, ja toi ei riitä pituus. Toi riittää, niin saadaan toi sitten. Tehdään tästä 3. osa. Voi olla, että teen tästä muutan tätä järjestystä, videoiden ilmestymisjärjestystä tässä vähän sen, että teen 3 videota näitä vähän useammin sitten. Saan, tai katsotaan niin monta kuin teen, kun laitanko nämä kaikki 3 sitten heti videot, mutta siinä on kyllä se, katsotaan nyt mitä tässä tehdään. No niin, nyt saatiin se alue itselle hallintaan. Nyt meillä on se alue hallinnassa. Tuossa matka sitten tonne. Tuossa maksaa 10 tonne. Tai sitten tuo 20 kultarahaa maksaa tonne. Pannaan 10 tähän 10, niin siinä lähtee tuo. No niin, mitäs se meni? Me lataamassa aika. Se vie matka. Nyt 7 minuuttia menee matka tuonne, että se tuo joukko-osasto pääsee tuonne alueelle. 7 minuuttia kestää se, että se voi olla tämän videon aikana, me vielä ollaan siellä. Tiedän tänne, otetaan tästä, otetaan nämä palkinnot täältä näin. Alkuhan se aina on tärkein aloitteleville pelaajille, niin tämä alun katseleminen on tärkein. Tuossa noin, tuossa oli metsästysmajat. Paljonko meillä sitten tuolla on tällä hetkellä metsästysmajoja? Saadaanko me lisää metsästys? Ei saada vielä. Mitäs se metsästysmajatilanne on? 28 asukkaat ei riitä metsästysmajaa. Pitää tehdä majoja lisää. Mikäs me tehdään niitä? Mikä me tehdään majoja? Tuohon vaikka yksi maja. Tuotahan saa tien tehtyä. No ei siellä mitään merkitä. No tuonne tien sitten voisahan sen tietysti tehdä tien. Siirretään tuo muistomerkki. Oho, tuonne kulmaa. Joo, tehdään muistomerkin kulmaa saadaan. Olisikohan tää hyvä? Tosta noin, siitä se tonne. En tiedä. Olisiko se tonne reuna? No niin, se on tosta tulot tosta pois. Tosta pannaan 5 minuuttia tosta. Ja sit tehdään tietä tosta noin. Niin pannaan tosta tie tonne tohon asti. Tietä. Mitäs tie maksaa? Ei mitään, tie on ilmasta. Tosta tehdään tie. Ja tohon ja tuonne taakse pitäisi päästä kans tie. Toisikohan toi siirtää toi päämaja tosta pois, kun se on vähän hankalassa paikassa, vaikka tonne kun kulmaa sieltä päämaja siitä, niin on siellä pois vähän edestä. Siitä saa enemmän tilaa tähän. Toi laitetaan toi lille tosta noin, rakentamaan
Nyt meillä on hyvä tila tossa, täytyy järjestellä uudelleen tosi kotia tästä näin. Vetäisikö tosta noin, niin tien tosta noin tonne. Tohon tie. Ja sitten vetetään näitä sotilaitjoukkoja tähän. Tästä on kolme ja vaikka toi lellipaikka tohon, se näyttää hyvin ton paikan tuossa. Mikäs tuolla oli kaksi tossa? Tosta voisi panna vaikka ton tonne viereen. Mikäs? Onhan siihen sitten 5 tuotannoksi. Mitäs tähän jää keskelle sitten? Tää on vähän parempi vetää ne tonnemmaksi. Oho. Tuolta siirtää tuo tuonne ja tuo vai oho. Tuo jäi tuo tonne, niin siirretään tätä tänne. Tuossa jäi tuo nyt ilmatta, että laitetaan tonne väliaikaisesti. Siirretään näitä vähän tonnemmaksi, niin saadaan tie tonne paremmin tosta noin. Näitähän saa siitä näitä teitäkin. Tässä tuolla puolella. Toi pannaan vaikka tonne kulmaan nyt pois tästä. No tosta jaloista tuosta pois. Pannaan tuo tuohon ja tuo tuonne. Tämähän voisi vetää tuo noin tuonne. Tällä tavalla saa siirretä näitä. Noin, saatiin vähän tilaa sinne. Tuosta järjestetään vaikka nuo tuonne järjestykseen. Niin tuo voi siitä vaikka tonnemmaksi. Niin sitten ottaa tuon tien tuosta pois. Vaikka tonne se, niin tuo tuonne. Nähän voisi tietysti tehdä vähän alueittaankin. Siirretään vaikka nuo tuonne päin ja nuo tuonne samalle alueelle. Niin pysyisi nämä. Mitäs nämä mökit on? No niin, katsotaan, että mitäs siinä mökissä lukee. Ne on paalutaloja noin ja noin oli noita majoja. Tuohon ja sitten tuosta tuota tietähän. No ei se onnistukaan, se täytyy tuota ottaa. Tuohon tehdään se tie, siirretään se tuota pitkin menemään. Niin pysyy järjestys tässä. Näin saadaan tää vähän järjestykseen. No toivottavasti se saa siinä. Tuo vielä tuonne. Se on aika hyvä. Saatiin tuommoinen järjestelmällisempi, helpompi niin kuin rakentaa, kun tekee järjestelmällisiin. Mennät hommaan. Ja tuosta voitaisiin siirtää noita vaikka tonne. Noi tonne, niin vaikka tässä nyt rakennustilaa menee. Täytyy katsoa sitten, jos jää ylimääräistä tilaa. Niin. Sitten täytyy, jos tarvii sitten tuolta noin. Noin. Ja sitten paalutalo. Onko meillä mikä tilanne? Rahatilanne. Asuntoja. Asunnoissa on aika... Nyt on majaa, että saa uusia majoja tuohon. Pannaan yksi maja uusi tuohon. Tulee vähän videoita enemmän. 3 videoa. Sitten mä lopetan tän tältä kertaa videokuvaamiset. Ja katsotaan sitten, että missä järjestykset näet. Tämä video tulee. Sitten tuleeko tähän näyttää. Tästä Borgo Vampiresta pelistä ehkä 2 video viikossa, kun näyttää vähän siltä, että peli tai jopa 3 videoa. Katsotaan nyt 2 videoa, kun Farming Simulatoriakin tulee 8 videoa. Niin katsotaan nyt, miten tämä homma etenee. Muutanko vähän näiden uusiopelijöiden järjestys, kun tämä on kuitenkin aika kiva peli. Ainakin nyt, kun tämä on nopeatempoisempi, eihän tämä sitten nopeatempoisempi enää myöhemmin, kun joutuu odottaa valmistumisajattua pitenee, niin rakennusten, niin sitä silleen. Saahan tässä tietysti nämä, kun niin nopeita, nämä nyt ei ole kuin tämmöisiä 5 minuutin taloja käytössä, 15 minuutin taloja, niin tämä on aika nopeatempoinen näin alussa, mutta sitten kun saadaan semmoisia vaikka vuorokauden taloja, niin sittenhän tämä voi hidastaa. Mutta katsotaan nyt sitten, miten tämä menee tässä alussa. Alkuhan se on niin kuin tärkeä kaikille, mitäs tuossa on, niin kuin ei pääse sinnekään alueelle, niin tuosta, no meillä mikä tuolla valmistuu, tuo, otetaan tuotot sieltä, olisikohan meidän rahaa, ei ole rakennus, saatetaan tämä rakennushankkeen lisää, 19 vaan noita, ei pysty tekemään lisää, niin kuin, on siellä metsästysmaja tuossa, saadaan tuohon metsät, pannaan metsät tuohon, ajaa tuohon, just siihen pitikin se mennä, metsästysmaja, siitä saa vielä toisenkin tuossa, riittää vielä toiseen metsästysmajaan, saa 2 metsästysmajaa tuonne, se on hyvä, niin sitten voidaan siitä vaikka noin tuonne
taakse, kun siellä on tilaa, nyt tuommoista ylimääräistä hukkatilaa, niin tota, noit on noin, ja sitten saadaan siitä vähän niinku, eihän tota pitänyt painaa. Pitää panna se pois se siirtonappula, niin sitten pannaan tuohon taas lelli ja sitten pannaan täältä tuommoinen toppeen tuotantoa tuosta, niin saadaan siihen tuolta saada metsästysmajasta. Kun ei tuota, on tarvikkeista kova pula, niin saadaan tarvikkeiden tuotantoon nostettua tuosta sitten. Näin, niin päästään alussa eteenpäin. Tässä näin, juu, tehdään tästä nyt se 3 videota, teen tästä ja tässä vaikka sitten siihen videoon, kun 145, niin tämän voisi vaikka sitten laittaa 146 videoksi tämän videoon, niin se tulee vaikka tuon perään, Minecrafti siirtyy yhdellä eteenpäin sitten videoissa. Numeroissa vaikka sitten samalle päivälle laitetaan tuo, laitan lyijykynää tuohon, niin muistan tänne. Tuohon. Tai sitten pannaan tämän videon numero, kun paperi on tuossa 147 tehty, niin tässä voisi laittaa tälle videolle vaikka numero 148. Mä laitan tälle, sanotaan 148 on tämän videon numero, kun on 147 asti tuossa paperin noita videoita, niin mä ei tarvitse eri papereita alkaa tekemään, niin mä annan tälle osalle 3, niin numeroksi, videonumero on 148 on tuo videon numero. Joo, tehdään niin, tää on 148 ja sitten tää tulee kuitenkin sitten niin järjestyksen mukaan. Vaikka nyt jo kuvaan sen tonne valmiiksi, niin sitten se tulee 148, niin sitten tämän jälkeen en enää tee enempää, kun ei muistikortilla kamerassa riitä enempää tilaa. Niin tämä on sitten viimeinen tässä sarjassa oleva video. Täytyy siirtää kuvat tonne. Joo. Sellaista. Ensi viikolla sitten niin kuin tulisi 2 videota julkaisen. Nämä tulee vähän myöhemmin, että te nyt ensiksi saa näitä vielä vasta. Ensi viikolla saatte sitten taas siinä järjestyksessä, että kun niitä ilmestymisjärjestyksen mukaan tehdään. Näin. On se 5 minuuttia, mutta siinähän on jännä odotella sitä aina. Tulee vaikka kuvaankin valmiiksi näitä videoita, mukava kuitenkin sitten. Voi olla, että kuvaa näitä tästä eteenpäinkin sitten vielä sitten tätä sarjaa. Mitäs tässä sitten? Mennäänkö me... Jokohan meillä on taistelumahdollisuus jollekin tuolla mannerkartalla valmiina. Että ei ole paljon noita tutkimuspisteitä. Menee 16 minuuttia, kun saa seuraavan tutkimuspisteen käyttöönsä täällä. No niin, nyt on tyyppi matkannut sinne. Oikeastaan tässähän on semmoinen tilanne, kun nyt kun tää on valmis tänne, niin tän voi laittaa jo tänne, kun siinä on tuo 20 panna matkaa. Se vaikka meillä on tuolla alue, niin tässä menee 7 minuuttia, kun se matkustaa tonne, mutta me voidaan tehdä tätä tutkimusaluetta tässä, niin tuossa on vaikka tommonen. Siellä on tommoset joukot. No ei siitä meittiä haittaa. Meillä on keihäsmiehiä ton verran, niin hyökätään kuitenkin. Katsotaan, mitä tuleman pitää, että pärjätäänkö me näillä 4. Nyt ne ratsastaa sinne, niin ei me tossa, me pysytään omassa täällä sotilasmuodostelmassa täällä. Täällä näin, me ei lähdetä mihkään tästä muodostelmasta. Tässä näin, oi, se meni väärää paikkaa. No, ei voi mitään, pannaan toi tohon. Toho. Toihan saadaan tonne. Pysyy toinen. Noin, niin me on sotilasmuodosta, nyt ne saa tulla. Nyt ne saa kaikki ratsasta. Heppakin saisi tulla tänne, niin tapaan taas. Noin, se tuli siihen. Se onnistui kerran, mutta siihen se loppui sen tarina. Noin, sinne kuoli. Sitten lopetetaan muut. Odotellaan taas ne ovelasti täällä, niin kun tyypit tulee siellä. He lähetet tuonne avomaastoon hyökkäämään, niin sitten me hävitään, jos meillä on siellä. Pidetään tää kotimuodosta, mutta tässä annetaan niitten tulla lähemmäksi iskuetäisyyden, sitten hyökätään. Oho, toi pysty heittää, sillä on linko varmaan. Linkomies kuoli nyt. No niin, linkomieshän se oli, nyt ei ole kohta enää sillä linkomiestä. Noin, sillä kuoli linkomies. Tästä seuraava tästä näitä. Sehän iskee takaisin, toi ei uutu tonne, pannaan vähän lähemmäksi. Eikä toikaan uuttu, pannaan se vaikka... Toho. Toi uuttuu. Mennään sillä hyökätään tonne. Eihän näyttää pärjää alkuukaan täällä. Oho, toi ei riitäkään tonne. Sitten pannaan se tonne lähemmäksi. Mikä toikaa? No niin, nyt se hyökkää jo. Noi voi. No niin. Nyt mun kuoli eka kerran mies. Ei se mitään.
Tehdään sitten uusi tilalle. No niin, nyt se toi tappelee ton kanssa, toi pannaan tohon. Oho. Toi ihan sitkeä tyyppi, toi soturi on, että sen kanssa onkin vähemmäksi omia. Onneksi meillä on niin paljon joukkoja nyt, kun meillä on hyökkäysetuvoima. Kohta se on ympyröity. Tosta noin toi tonne. No niin, vielä se siellä taistelee. Nyt se hävisi. 251 pistettä saatiin tuommoiseen pelipisteitä tänne. Ja massikka siirtyi ykköseksi tuolla tasolla. Eikö ketään muita ole? Ei kukaan muuta taistellut näissä. Ne on alkutekijöissä. No niin, sieltä otettiin siitä voitto heti kättelyssä. Näin on. Ja sitten lähetetään tuosta heti seuraavaan hyökkäykseen. Ei mene tässä luovuta. Tässä on. Otetaan tuosta yksi ylimääräinen. Oi. Ei me tarvitakaan vielä hyökätä. Me käydään katsomassa tuolla yksi asia. Onko meillä tullut uusia joukkoja? Ei ole. Missäs meidän sotilastyöntekijä? Tuossa kai. Missäs täällä on taisi? Otetaan nää tota tälleen, että tästä voi vetää hiirellä tuolla. Missäs ne taistelijat? Tossa on taistelija asioita. Missä meidän yksi taistelutyyppi? Eiks meillä ole joukkoita? Missäs täältä puuttuu? Tossa on pää. Ai tossa, niin tossa on toi mikä. Tonne. Mites tosta saa? Ota 50 saa lisää. Otetaan siihen joukkoja vielä. Toi maksaa niin paljon, tote ei tee. No, saadaan uusia joukkoja tonne sitten. Tosta 5 minuuttia taas tosta ja tosta 5 minuuttia. Ja tosta 5 minuuttia ja tuotta johan se tulikin, nopeasti tuli. Tosta vielä lillistä 5 minuuttia. Katsotaan tosta ajaa, siihen ei ole varaa tehdä enempää joukkoja. Toikin on valmistu, aika nopeasti valmistuu, 25 sekuntia. No niin, sitten pannaan tonne. Nyt meillä on varaa siellä 2. Vaihdetaan noita, mitkä on vähän vahingoittuneet. Ne palautuu. Niillä on semmoiset palautumisprosentit. 24 minuuttia vai mitä vielä yksi tommonen palikka. Palautuminen. Saadaan palauta. En mä tiedä, että onko ne 24 minuuttia tässä keihäsmiehillä, mutta tuolla ylempänä on. No niin, tosta saa metsästysmajasta lisää rahaa. No niin, mitäs tää näyttää? Olikos tossa mitään? Ei, satanen pitäisi olla tohon, että tota rubiinijuttua ei kannata maksaa. Tähän asti kannattaa tähän neljänteen ostaa näitä, että sitten se ei täyttä niin monta. Tossahan on 50 mahdollisuus hankkia, mutta se ei pysty aukaisemaan sitten, kun eritä tarvikkeet. No niin, tästä menee tämä sitten näin. Ja tämä on siis kolmas osa ja laitan sen videon numeroksi 148 videoksi sitten ja muutan vähän siitä eteenpäin olevan numeroita ja mietin sitten tämä Warge of Empiresin Brixgardin sarjaa, että teenkö tästä sitten useampia videoita viikossa, että kuitenkin esimerkiksi alainen alkuu ainakin nyt, että kaksi videota viikossa vaikka voi olla tässä sarjassa. Täytyy miettiä asiat ja sitten voi olla, että jonain päivinä teen sitä 3 videota, että merkitte, josko etukäteen kuvaan, niin se on mahdollista sitten. Tällä tavalla näitä niin kun sitähän tulee varmiin simulaattoria 8 videota viikossa, niin näitä voi näitä muitakin. Ai niin, tote ei pysty tekemään, kun ei ole sitten tarvikkeita. Mennään takaisin sinne, missä se oli se mannerkartta tossa, mitä me voidaan vallata siellä.